kuka se sinä on? Alo. Jaa, te tulitte mun projektia kattomahan, niin joo. No ei siinä on mitään sitä muuta kuin... Nonneks jos Matti täällä taas, sovitaanko niin, että ensi kerralla voitte tulla ihan luvan kanssa, ettei tarvitse kriippailla tuolla pitkin pusikoita. Vähän vitun pelottavaa tuo. Elikkä se olisi kuulkaas Sierra-projektia jälleen ja kuten kuvasta näkyy, niin meikäläisillä on nytte... Ovet on nyt tässä työn alla. Just päässyt taas lomille Intistä ja on nyt tämä rehannut tähän pesupaikalle ja pesin näistä ensin painepesurilla enimmät pölyt pois ja nyt on sitten noita joitain spoileria ja yhtä ovea on hionnut vielä, mitä en ollut kesällä vielä hionnut. Niin, maalaus kuntoon. Ja hionnat alkaisi olla hyvällä mallilla, että seuraavaksi varmaan aion nuo paine pestä ja sen jälkeen sitten Hello there. Kiikuttaa ne tuonne talliin ja oikeastaan vaan kuivata ja putsata ja maalata, että nää on niinku periaatteessa maalauskunnossa jo, kun nää vain nyt hösihio loppuu ja putsaa sitten vielä, niin eiköhän me siirrytä tuumasta toimeen. Deberia niskaan! Nyt on kyllä taas semmosia hetkiä, kun meni ihan oikeesti vituiksi. Ja vituttaa aivan vitusti. Mä hain tänään silloin lisää maalia varoksi. Mä ajattelin, että nuo ehkä riittää ne, mitä mulla oli. Mutta mä hain vielä lisää tänään varoksi Seinäjoelta. No, mä luulin, ajattelin loppua kohdalla, että joo, hyvin riittää, mutta viimeisellä kierroksella, kun oli vetämässä viimeistä märkää kerrosta, niin viimeisen oven puolessa välissä sitten loppui maali. Ja mä sain sitten sen verran pelastettua, että mä nostin kaikista maalipurkeista tinneriä, laitoin pikkulorauksia, huljuttelin, niin että sieltä tuli, sai niin potee tännäs kerättyä kaikista, niin sai pienen lirun, mutta tämä ovi, niin justiin tuossa näkyvimmällä osalla, niin loppui kesken. Ja niin, tää jäi vähän ohkaiselle, että sieltä näkyy hiomajäljet paikka paikalla läpi. Ja no, tämä nyt olisi ehkä mennyt vielä. Mä olisin ehkä jopa hyväksynyt tämän vajalla, että vetänyt lakan päälle. Mä ajattelin, että se olisi ehkä peittänyt nuo hiomajäljet ja muut, mutta sitten kun mä olin vitutuspäissään samalla, sitten kun olin lopettanut maalauksen ja ajatellut, että no, se on ihan hyvä, että annetaan olla, niin sitten mä huomasin tämän oven. Mä en käsitä, miten tämä on mahdollista, kun samalla tyylillä kaikki ovet on maalannut. Ja samaa materiaalia, yhtä paljon hiottu, samaa materiaalia kuin kaikki muut ovet. Ja en niinku mitään tehnyt eri lailla tuon oven kohdalla. Niin siinä on aivan järkyttävät valumat. Ja muissa ei mitään. Muut on aivan... Täällä, joo, no itse asiassa täältäkin löytyy valumaa näköjään alareunasta. Että tämä oli nyt niinku oikeasti aivan vitun farssi koko touhu. Että en voisin sanoa, että nyt vituttaa tällä hetkellä. Luultavasti lyönyt hanskat tiskiin ja ei siinä vittu auta muuta kuin huomenna lähteä taas Seinäjoelle hakemaan lisää maalia ja jos tällä kertaa riittäisi ja kun ei rahaakaan kovin paljon ylimääräistä homma tästä, kun se on aika kallista tuo automaali, niin, mutta mä toivon, että nämä peittyis nämä valumat ja sitten nuo hiomajäljet lopukin näistä ovista, minkä ei maali riittänyt, niin kun maalaan ne vielä huomenna, sitten huomenna vasta lakka päälle. The next day. Joo, nyt on kuulkaas
muolia haettu taas ja lähdetään uuteen koitokseen, eli tonnisella hiekkapaperilla vedin nuo vesihioin nuo ovet. Vähän ikävä kyllä meni parista kohtaa hitusen läpi, mutta nyt siinä näkyy enää pienet hahmot niistä valumista, että tää on nyt ihan tasainen. Tasainen on, pitäisi ainakin olla. Että nyt oikeastaan sitten vaan, tässäkin oli joku pieni vika, joku ihme valuma, niin senkin vedi. Ikävä kyllä sekin meni läpi, mutta toivotaan, että ei nää häiritte nää läpi menneet hirveästi. Ja täällä oli myös ne pikkuvalumat, niin ne on vedetty nyt kans. Ja ei kai siinä kummempia. Sen kummemmittä lätinoitte, niin vedetään maalit pintaan ja katsotaan mitäs. Maalit on vedetty. Ja tuota, nyt on tyytyväinen, että nyt riitti oikeinkin hyvin maalia, ei vielä ylimääräistäkin. Ja mä vedin näihin yhden semmosen tota, hyvän, suht märjän semmosen härmäkerroksen, niin tota, nyt ei oikeastaan aivan pieniä vikoja, mistä voi valittaa, mutta nämä on nyt mun mielestä aivan hyvät. Tässäkin niin tuota, niitä valumoja ei näe muuta kuin, jos oikein jostain tietystä valosta tulee kattoon, niin ne voi ehkä just nähdä, mutta niitä ei tälleen pääpiirteitä nyt näe enää, niin se riittää mulle. Ja nyt pitäisi seuraavaksi vetää se vaan sitten lakkapintaa ja that's it. Sitten näitten maalausurakka on ohi. Ne takaikkunan listat pitäisi vetää tuossa hammerilla mustalla tuossa pihalla. Nyt tänään me maalataan samalla yhdet porterin osat siinä samalla mustaksi, niin se menee sitten kätevästi samalla maalaten. Ja tuodaan ne sitten tänne vaan sisälle kuivamaan, kun ne on maalattu. Täällä on aika lämmin nyt, kun tuo puhalli on pouhuuttanut tänne lämmintä. Ja niin kuivaa nopeaa. No joo, ne olisi nyt kuulkaas färis. Färis ja lakattu, että se on maalaushommat melkeinpä ohitte tältä autolta. Ja hyvät näistä tuli. Ei näy niitä valumia ja aika vähän on vikoja mitään. Jotain aivan pieniä pilkkuja näkyy. Mutta ne nyt on väistämättömiä tämmöisessä tilassa kun maalaa. Niin nyt vaan jännittää vähän, että onko nää tismalleen saman sävyset kuin se kori. Kun nää laittaa kiinni, mutta nyt nää vaan annetaan kuivaa ja seuraava steppi on sitten laittaa nää tota niin auton kiinni, että tota, hypätään aikahyppy parin päivän päästä. Joo, nyt ois kuulkaas ovet laitettu paikalleen, elikkä ne nyt vaan nakattiin tohon paikalleen, ne ei oo vielä ihan niinku suunnattu kunnolla tai muuten, mutta ne piti johonkin saada pois tuolta tallista ja sitä telineestä, ne laitettiin ne nyt ihan kiinni ja ne pitää sitten kun on tiivisteet ja lukot ja kaikki laitettu, niin suunnata vielä uudestaan, mutta ne ja sitten spoileri on nyt kiinni, sen mä laitoin jo ihan kunnolla pulteilla kiinni. Täytyy sanoa, että tässä tuli aika härski, kun mä tein tahallaan ne reijät silloin silleen, että ne tulee vähän niinku se tulee taaksemmas kuin normaalisti, niin itse kyllä tykkään tosi paljon tästä ulkonäöstä. Ja tuota niin vie vähän huomioon tuosta paskasta kontistakin, niin tuo spoileri. Mutta ovet on kyllä ihan hyvät, että tuota niin se kukaan varmaan muu ei sitä edes huomaa, mutta mua häirittää, kun tietyssä valossa näissä on sävyero näissä ovissa ja tässä korissa. Kun on vähän enemmän maalia vaikka ovista tai enemmän lakkaa kuin korista tai jotain muuta. Niin pieni sävyero on, mutta eipä sitä nyt muut varmaan huomaa kuin minä itse. Mutta muuten niin, nyt alkaa niin näyttää jo autolta, niin kyllä tässä alkaa ihan niin kuin hymy nousta huulille tämän projektin kanssa. Ei tää olekaan mikään ikuisuusprojekti. Nyt vaan oikeastaan aletaan kasailemaan tätä pikkuhiljaa semmoista kivaa pikku iltapuhdetta, niin
ovia lyödä kasaa, osia kiinni ja valoja eteen ja taakse ja pikkuhiljaa sisustaakin alkaa kasailemaan, että nyt oikeastaan vaan loppujakso, niin kasailua. Ja tosiaan nämäkin tuli maalattua tos eilen vielä hammerilla, että nää on nyt jo likaisetkin näköjään. Nää on tämmöset ihan okot. Ei nyt tullut mikään kovin hyvät, mutta eipä nyt aina nyt niin hirveästi väliä oo, kun nää näihin vaan tulee, niin. Me vedin sitten hammerilla. Hellost. Mä oon käynyt tätä tullut vähän tehtyä ilman videota ja tämmösiä pikkuhommia, että on tullut tiivistet kaikki laitettua paikolleen ja nuo listat näihin ja sitten kattolistat paikalleen ja ovien tiivisteet. Tuolta vähän harittaa punasta, sen pitäisi vähän maalata. Ja tiivisteet olisi kaikki oikeastaan paikallaan. Ja nynny sitten on aloittanut laittamaan noita valoja paikalle, että ne on siinä jo hollilla. Vilkut on ihan kunnolla paikallaan, mutta nämä on vielä irti, ne on vasta hollilla. Niin ne pitäisi siihen nyt laittaa ihan kiinteesti ja johdo kiinni. Ja tämä on vaan vähän ihmeellinen, kun tämä reikä maski, niin tällä ei ole kiinni kohtia ollenkaan. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista, kun toisessakin sierras oli muumisierran noi umpiot, mitkä oli siihen vaihdettu, niin niissä oli mun mielestä paikat, mutta näissä ei jostain syystä ole, että näistä pitää tehdä noista kohtaa joku pellinpalat tai joku, mistä nää laittaa kiinni, mutta ei sekään nyt kovin iso homma oo. Onko hyvä mittainen? Tarkka keskarin mitta siitä ja se on aika hyvä. Keskari mitalla on tää mitattiin, että keskari on vähän ekstra. Käydään kattoo. Aika hyvä. Tollaset niistä nyt tuli. Siinä ne on paikallaan nyt. Ja ei muuta kuin isketään kiinni ja mä näytän sitten miltä se näyttää. Niin se on nyt siinä kuulkaas. Oikein nätisti paikallaan ja lyös pellikin ja katsotaan sitä minkä näköinen keula sitä nyt tuli. Ja on. Kyllä on ilo nähdä, kun on pitkästä aikaa, niin vihdoinkin on sierra, missä on suora keula. Ei ole kolaroitu, niin on umpiokki niin kuin suoras linjas auton kanssa, niin kyllä tätä on ilo kattella. Ai että. No niin, tuli kuulkaas laitettua tuo musta välimuovi tähän, mitä ei normaalisti siellä tässä olisi, mutta koska tää faceliftataan nyt, niin nyt se tuli siihen ja kilpi tuli laitettua kiinni. Ostin ihan konttorilta tämmöset valkoiset pultit, niin näyttää hyvältä ja tää muovi on kiinni tosiaan täällä takana tuo kilven rauta, niin näistä niin kohdista ruuveilla menee tonne siinä ihan hyvin kiinni. Se oli kuulus jotenkin mennä näistä kohdista ruuveilla läpi. Täällä oli jo sikaliimalla liimattu joku palat, mutta ilman ihan hyvin näyttäis pysyvän ilmankin niitä, niin mikäs siinä. Mutta voitais pistää takavaloja seuraavaksi paikalleen, niin alettais saada tän auton ulkonäköä pikkuhiljaa niinku oikein herkulliseksi. Ai, alkaa olla valoa paikallaan. Paikallaan, perä näyttää hyvältä. Nyt vaan näitä sähköjä pitäisi laittaa kiinni, mutta nää on kyllä semmonen asia, mistä mä en tasautus oikein tykkää, että tänne on joku... Tänne on vähän räpelletty näitä sähköjä, kun tässä oli ne peräkoukun valot, niin... Tai peräkärryn valoille, pistokkeelle, niin... Täällä on vähän kaikenmoista, mutta... Mä koitan näitä vähän ehostaa samalla niitä sähköjä. Tässä on vielä ihan liitinen, mutta täälläkin on esim. Erilliset liittimet, niin katsotaan, saadaanko me näitä toimimaan niin kuin pitää näitä takavaloja. Takavalot on paikallaan ja laitan myös rekkarikilvevalot paikalleen. Mutta johdotukset pitää vielä kattua sitten paremmalla aikaa. Niissä on vähän jotain hämminkiä, niin ne pitää ihan kunnolla kattoa. Mutta mulla on vähän niin kuin aika loppuu kesken, kun pitäisi taas lähteä takaisin tonne armeijaan. Niin. Mutta saatiin tätä aika hyvin nyt edettyä tässä ja... Mä nyt tein
valtavan päätöksen, että mä jo lopetan tämän jakson jo tähän, eli koska jos Jere jakso on taas hetkeen tullut ja ei nyt taas kuukauteen sitten päästä tekemään tälle mitään, kun on kiinni, niin tehdään nyt tämä jakso purkkiin ja ensi jakso sitten ne ovien lukot ja luukkujen lukot ja ehkä sisustaa jo kasataan, niin tämä on ehkä hyvä sauma lopettaa jaksoa. Että oikein paljon kiitoksia sulle, kun katsoit tämän videon, pistetään kanavat tilaukseen, jos haluat nähdä lisää tällaista. Ja ei muuta kuin moro vaan!